14.3. ja täyden kuun enkelikortti. Muutos. Muutoksen avulla voit uudistua ja kasvaa. Muutoksen enkeli tuo tullessaan joko muutoksen tai oppimiskäyrän saattamisen päätökseen. Mitä parhaillaan koetkin, ajattele itseäsi kotelosta nousevana perhosena. Jos olet kokenut vaikeuksia, olet juuri jättämässä ne taaksesi entistäkin vahvempana. Jos jonkin on määrä päättyä, suhtaudu avoimin mielin siihen, että jotakin paljon positiivisempaa on tulossa. Jos olet suunnitellut uudistumista, nyt saattaa olla hyvä aika siihen. Muutoksen ei tarvitse olla fyysinen tai selvästi näkyvä, mutta se tapahtuu jossakin ja kasvaminen alkaa sen tiedostamisesta.